Toi on kyllä sillä tavalla historiallinen levy, että sieltä löytyy ihan uutta tavaraa Suomen niin kuin markkinoilla ja mun mielestä toinen ei tehty kaikkea, mitä se sisältää. Niin sitä mun piti just kysyä, että teillä ei taida olla Suomessa niin kuin juurikaan kilpailijoita niin kuin tämän tyylisessä musassa. Taidatte olla ainutlaatuisia Suomessa no, vielä. Tietenkin onhan tuolla underground-puolella, mistä mekin ollaan lähetty, niin sieltä löytyy niitä, mutta me päätettiin yrittää kotimaassa, että nämä yrittää suoraan ulkomaille, että siellä on tietenkin vähän vaikeampi kilpailla, että me ollaan nyt näin päin lähetty ja musta ollaan päästy ihan hyvään pisteeseen. Viimeksi kun nähtiin teidät, niin oltiin Ruotsin laivalla Big Bang -risteilyllä. Teillä oli siellä erittäin onnistunut showcase, paljon oli klubi DJ:tä ja levyyhtiöporukkaa paikan päällä. Onko toi poikunut mahdollisesti esimerkiksi Ruotsin suuntaan jotain? No Ruotsista on tullut sellaista juttua korviin, että sieltä haluttaisiin yksi eri sinkkubiisi, mitä me ollaan ajateltu, niin haluttaisiin julkaista Ruotsissa. Eli, kyllä se ilmeisesti jotain on poikinut, että ainakin se on kuuluviin saatu siellä sitä matskua. Joo, ja MTV Nordicin tytöt ja pojat dikkaili, että toivottavasti päästään sitten niiden kanssa sopupeliin.